Morjes ja tervetuloa taas mukaan Lappiin vaeltamaan. Tälläkin kertaa ollaan täällä Urho Kekkosen kansallispuistossa ja mehän ollaan jo monet reissut tänne tehty, mutta tää on niin hieno ja laaja alue, että täällä kyllä riittää nähtävääkin ja nytkin mennään taas sitten vähän eri paikoille kuin missä ollaan aikaisemmin käyty. Reissu starttaa täältä Suomujoen varresta. Tervetuloa mukaan! Nyt on vaelluksen toinen päivä, eli mä oon ollut yhden päivän jo liikkeellä ja nukkunut yhden yön ylitte täällä jo. Että mä lähdin eilen puolen päivän aikaan siitä Kiilopään hotellilta ja nousin sitten siihen Kiilopää Tunturin laelle, joka on heti siinä hotellin vieressä. Ja sieltähän avautui tuttua maisemaa tietysti sitten heti, että Sokostin kyljessä näytti olevan jonkun verran lunta vielä ja nattastuntureiden terävät kärjet näkyi sieltä hyvin. Ja sen jälkeen sitten laitoin vaan matkavaihteen päälle ja Rautulammin ohi sitten tänne Suomujoelle ja tuohon Lankojärvelle tulin sitten ja siinä oli muitakin vaeltajia sitten jonkun verrankin ja siinä oli suurin osa niin kuin lähdössä poispäin, että meitä oli pari siinä sitten, ketkä oli aloittamassa vaellusta ja ihan mukava oli siinä sitten kuulla vähän kuulumisia maastosta ja muutenkin, että miten on mennyt ja minkälaista keliä on ollut. Nukuin tosi hyvin yön yli, mä olin aika poikki, kun mä en saanut tällä kertaa nyt makuupaikkaa junaan, että ne oli kaikki jo varattuja. Ja sitten piti siinä niin kuin normi penkkipaikalla sitten yrittää torkkua sen junamatkan ajan. Ja siinä ei kyllä hirveän hyvin pysty nukkumaan, että oli aika rikkonainen yö sitten ja aika väsynyt oli aamusella. Mutta viime yö kyllä kuittasi hyvin univelat, että tosi hyvin nukuin riipparissa siinä Lankojärven pihassa. Aamulla sitten lähdin tätä Suomujoen vartta pitkin ja nyt ollaan tässä Keinovankaan tulipaikalla ja tästä jatketaan sitten kohti Sarviojaa. Tosi hienoa maastoa tässä Keinovankaan tulipaikan ympärillä. Tässä olisi kyllä mukava leiriytyä. Porttikosken tupa on tuossa niin lähellä sitten, onkohan siihen kilsa tai puolitoista tai jotakin sitä luokkaa, niin tässä ei varmaan juuri koskaan oikein ole ketään, tai en ainakaan ole kyllä nähnyt. Mun ei itse asiassa pitänyt tässä pitää sen kummemmin mitään taukoa, mutta mä tunaroin tuossa jokea ylittäessä. Mä katsoin, että siinä on matalaa, että ei muuta kuin yli vaan, niin molemmat saappaat hörppäs oikein reilusti vettä ja piti kuivatella sitten noi pohjalliset ja sukat tossa sitten. Tällä reissulla olisi nyt sitten tarkoituksena päästä vihdoin ja viimein käymään Pirunportissa ja Paratiisikurussa, kun ne on melkeinpä puiston tunnetuimpia nähtävyyksiä ja mä en ole käynyt vielä kummassakaan. Niin nyt sitten toivottavasti on riittävän kirkas keli, että on järkeä sitten nousta sinne. Ne on aika ylhäällä siellä tunturissa, että jos tunturi on sadepilven sisässä, niin eipä siellä paljon sitten näe. Tullaan tähän Porttikosken tuvalle. Tuossa tuvassahan kökötettiin 2 yötä viime reissulla maaliskuussa, kun oli 30 astetta pakkasta öisin ja 75 senttiä lunta. Vähän erilaista nyt täällä. Silloin maaliskuussa oli kyllä paljon ihmisiä liikkeellä täällä puistossa, että tuvat oli erittäin kansoitettuja. Nyt ei ole ketään tossakaan, että on kyllä hiljaisempaa ihmisten suhteen. On kyllä hieno erämaajoki toi Suomu. Ylipäätään tää koko jokilaakso täällä tuntureiden välissä ja nämä rantatörmät ja kaikki on kyllä ihan mahtavaa maisemaa. Tuosta Keinovankasta tosiaan lähdettiin, sitten tultiin heti miten Porttikosken tuvalle ja sitten tähän sillalle. Ja nyt lähdetään etsimään reittiä sitten tonne Sotavaaranojan varteen. Seurataan sitä, kunnes sitten noustaan Sudenpesälle ja Sarviojan
tupa tulee sen jälkeen sitten siellä. Tässä sitten lähimailla on noi Paratiisikuru ja Pirunportti, niin jospa huomenna sitten päästäisiin niillä käymään. Toi Sotavaaranoja ylitetään yleensä vasta tuolla myöhemmin sitten, mutta oli niin houkuttelevan näköinen virtakohta tossa ja matala vesi, että mä tulin nyt jo ylitte. Tuolla toisella puolella on ollut ihan virallinen tulipaikka, mutta sitä ei vaan huolleta nykyään enää, ettei siihen ole tuotu puuta vuosikausiin. Mä en muista koskaan nähneeni siinä puuta kyllä. Se on kyllä kartoissa aika yleisesti edelleen Sotavaaranojan tulipaikka, että vähän hämäävää, mutta täällähän saa nykyään ihan luvallisesti kerätä oksia ja tehdä niistä tulet, että ei siinä mitään. Tässä oli ennen myös ihan virallinen ylityspaikka ja se oli kartoissakin merkattuna ja tuossa oli semmoinen lankkusilta ja mä kuulin huoltomiehiltä kerran aikaisemmalla reissulla täällä, että se silta vietiin pois, kun se rupesi olemaan huonossa kunnossa ja ne ei sit aikonut uusia sitä lainkaan, koska tosta pääsee muutenkin ylitte tuosta Sotavaaranojasta, mutta ihmiset näköjään haluaa itsepintaisesti edelleen mennä just tästä kohtaa ylitte, että siihen on heitetty 3 tuommoista rankaa sitten ylitte ja oikein tommonen kaidekin väsätty tuohon, mutta en tiedä, taitaisi kyllä jäädä meikäläiseltä menemättä, kun ajattelee, että painoa tulee kumminkin jonkun verran, kun rinkkaselässä tosta menee. Voisi syödä pari leipää ja pitää vähän taukoa, kun kilometrejä on vielä jäljellä ihan kiitettävästi. Nälkä tulee varmasti kuitenkin ennen sitten sinne Sarviojalle pääsyä. Mulla on ruisleipää ja meetwurstia, näitä luksusta. Näitä Palptoon-nappeja ja metukkaa. Voita tietenkin. Rasvaista ja suolaista ruokaa palauttaa ihan hyvin kyllä voimia. Joo, huomenta vaan. Aika sateista on. Suurimman osan yöstä sateeli vettä ja aina välillä havahduin siihen. Ja no nyt aamulla niin kuin hetkeksi sade tuossa taukos, mutta sitten tuli uudestaan tämmöiset oikeastaan niin kuin sadekuuroa toisen perään sillä lailla, että ei se itse asiassa taida hirveästi tauota kyllä välissä. Pitää täältä sadeviitan suojista operoida tällä lailla, ettei kastu kaikki. Joo, mä tulin yöllä sitten tähän Sarviojalle. Mä en huomannut kelloa katsoa siinä saapuessa, mutta sitten kun mä olin leirin pystyttänyt, niin kello oli 1:30. Että aika myöhäiseen meni sillä lailla, että siihen aikaan pääsin sitten nukkumaan. Nukuin kyllä hyvin taas, että ei ne siihen sateenropinaan heräämiset sillä lailla mitenkään niin kuin häirinnyt yön kulkua, että vaikka havahduinkin monta kertaa siihen ropinaan, kun se voimistui, niin aina sitten vähän niin kuin havahtui siihen. Siinä on ihan tavallista eloveena kaurahiutaletta ja sitten mustikka vadelma blåbandi tuomassa makua sitten vähän tohon. Tuli vaan nyt ihan liikaa vettä tohon, mä en tiedä mitä mä ajattelin, niin täytyy keittää sitä hetki vielä tossa. Tuohan se kahvi jo valmista. Vähän piristystä tähän aamuun.
Joo, täytyy nyt katsoa sitten, että miten tää päivä nyt menisi sitten, että ei nyt viitti vielä tässä näin aamusella mitään ressiä ottaa. Että täytyy katsoa, että hellittäisikö noin sateet vähäsen ja mitä, tai miltä sit näyttää. Ja meinaan vaan sitä nyt tonne tunturiin nousua, että ei tässä nyt muuten mitään hätää ole tämmösen sateen kanssa, mutta mä vaan sitä tässä mietin, että kannattaako rinkkaa sitten repiä tonne ylös tunturiin, että jos on ihan sateista ja harmaata eikä sieltä näe mitään. No, mutta mä aion nyt ottaa tässä ihan iisisti nämä aamutoimet ja tässä syödä rauhassa ja juoda kahvia. Ja kyllä se siitä selkenee sitten jollain tapaa se suunnitelma. Tässä on tää Sarviojan tupa. Tässä olikin paljon vaeltajia viime yönä, kun oli rinkkoja tossa varmaan toistakymmentä rivissä. Mä tossa tuumailin, että mä pakkaan kamppeeni ja sit katon siinä kohtaa, että onko jo niin kuin nälkä. Jos on, niin teen ruuan, tai jos ei ole, niin sit lähdetään vaan tonne ylöspäin tunturiin. Tuolla kun pelkällä puuroaamiaisella lähtee liikkeelle, niin monesti tulee kyllä nälkä sit jo nopeasti sen jälkeen, että ihan sitä vaan tässä niin kuin ennakoin. Sitten lähdetään puskemaan tosta tunturin yli. Mennään siitä Pirunportista läpi ja matkalla varmasti nähdään se paratiisikurukin siinä sitten ainakin jossain määrin, että tosi sumusta on nyt, mutta se selviää sitten tuolla ylhäällä. Joo. Sitten jatketaan siitä Muoravaarakkaan sitten siitä ylitte. Mä tein vaan muutaman metukkaleivän tässä nyt välipalaksi, että en rupea sen kummemmin nyt valmistamaan mitään ruokaa tässä. Ja kyytipojaksi Sarviojan vettä mun killinen. Joo, sit voidaan lähteä eteenpäin. Tuollahan se näyttäisikin toisella rannalla sitten lähtevän toi reitti. Näkyy leveä ja kulunut polku tuolla. Nyt onkin selkeästi reissun kylmin päivä. Lämpöasteita ei kovin montaa voi olla mitenkään ja tuulikin on yltynyt jonkun verran ja tekee vielä kylmemmän tuntuiseksi tämän kelin. Sadepilvet laahaa tosi alhaalla ja pyyhkivät mennessään noita tunturin huippuja. Se on kyllä tosi hienon näköistä. Onhan se hieno. Tällainen jyrkkä reunainen kuru täällä tuntureiden välissä. Näkyvyys alkaa vaan käydä vähän heikoksi. Nyt tultiin tänne ihan perälle. Tää on tämmöistä kenttää. Heti tossa alkaa sitten tunturin rinne. Tosi tällainen avara jotenkin. Vettä virtaa paljon tossa. Tuolta tultiin. Täällä olikin vielä tällainen lampi täällä perällä. Täällä ollaan Ukselmapäätä ylittämässä. Ei ole kyllä erityisen kivaa. Hirveet myrskytuulet tuli ja jotain rakeita piiskaa naamalle. Ja aikamoisen kelin kyllä teki, voi vitsit. Nyt ollaan Pirunportissa. Näkyvyys on kyllä aivan surkea. Vitsi, tuolla ylhäällä oli kyllä aika kaameeta suoraan sanottuna. Onneksi nyt pääsee tästä alaspäin, että vähän rauhoittuu toi tuuli täällä ja näin. Pitäisikö lisätä kesävaellusvarustukseen semmonen liukuri? Tästä olisi hyvä vetää nyt alas. Pysähtyminen on sitten ihan toinen tarina.
Vähän vaisuksi jäi nyt toi meidän Pirunportin retki, mutta nyt on aika hankalat olosuhteet ja kävelin vaan läpi siitä sitten, että nyt ei tässä kelissä enempää oikein huvita tuolla kyllä kiipeillä ja näin, että sataa jotakin tämmöstä niinku lumiräntää vielä. Kyllä se niinku sulaa heti sitten maassa, mutta jos tommoista kiinteätä tavaraa on taivaalta tullessa. Nyt pitää päästä johonkin nuotiotulien ääreen ja saa kädet lämpimäksi ja ylipäätään ukko lämpimäksi ja vähän niinku nollata tilannetta. Se oli aika rankka se Ukselman ylitys itse asiassa nyt, että tuuli oli todella kova ja se sattui naamaan, kun se piiskas varmaan samaa lumiräntää tai tommosta. Se tuntui jopa rakeilta niin kuin siellä päällä, kun nipisteli poskia niin, mutta ei ne varmaan rakeita ollut. Ehkä ne olisi vielä sitten enemmän kyllä tuntunut lärvissä. Huomenta vaan täältä Muoravaarakasta. Tämä Muoravaarakka onkin varmaan yksi tunnetuimpia paikkoja täällä UKK:ssa Luirojärven ohella. Ja tässä onkin ollut semmonen kammi jo joskus 50-luvun alkupuolella. Mä justiin tuossa tuvalla luin jotain semmoista korttia siitä, että oliko 53 ja 54, kun tähän rakennettiin semmonen kammi. Tänään on edelleen tämmöstä kylmää ja tuulista. Aurinko aina välillä vähän niin kuin lupailee tuolta pientä päivänpaistetta, mutta se menee kyllä ohi aina nopeasti ja nyt tässä aamun aikana on jo tullut räntää ja rakeita ja semmoista kesäkeliä. Ihan siisti huussi onneksi, kun tuli vähän kiire tuolta tulipaikalta, kun pari kuppia vahvaa aamukahvia, niin kummasti alkaa toi vatsa toimia. Mä tykkään käyttää vaelluksilla ja ylipäätään metsäreissuilla tämmöistä niinku käsipyyhepaperia vessapaperina, kun ne on tämmöisiä niinku valmiita arkkeja tavallaan. Sitten on kuitenkin selkeästi vahvempaa tavaraa, että monesti on kuitenkin kädet vähän kankeet kylmästä ja sillä lailla muutenkin, ettei ne olosuhteet ole ihan samat kuin siellä kotiveskissä, niin tämmöinen vähän vahvempi paperi on mun mielestä vaan paljon jotenkin luotettavampaa tavaraa, ei mene sormet niin helposti läpi tai mitään sitten semmoista ikävää yllätystä. Tämmöistähän ei vesivessaan tietenkään saa heittää tämmöistä käsipyyhepaperia, mutta ei se tuommoisessa kompostissa mitään meinaa, että se on vähän vahvempaa se paperi. Mä kun oon tämmönen hitaiden lähtöjen spesialisti, niin mä tein tässä vielä lounasruuan ja syön nyt sitten ennen kuin lähden kävelemään eteenpäin. Ja tää on tämmönen niin kuin mausteinen kanakeitto, kuivattua kanan jauhelihaa tässä. Toi toimii oikein hyvin niin kuin tässä valmistusvaiheessa. Mä oon joskus aikaisemmin kuivannut ihan semmosia kanasuikaleita ja se oli erittäin semmoista niin kuin sitkeetä ja säikeistä ja semmoista ja se jäi niin kuin vielä sit hampaiden väliin niin kuin tosi ärhäkästi, että se ei ollut kyllä hyvä juttu lainkaan, mutta tää jauheliha toimii kyllä ihan hyvin kuivattuna. Sitten täällä on vähän keittojuureksia, kuivattua sipulia, noita kidneypapuja. Yksi kanaliemikuutio on tässä niin kuin mausteena, sitten on kurkumaa vähäsen, siitä tulee toi keltainen väri. Sitten pari laakerin lehteä, vähän niin kuin lisämakua kanssa antamassa sitten tähän liemeen. Sopat on syöty ja kello on 4 iltapäivällä. Nyt lähdetään kohti Jyrkkävaaraa. Käytännössä me seurataan Muoravaarakka-jokea 16 kilometriä pohjoiseen ja siellä tulee sitten Jyrkkävaaran tupa ja sitä kautta sitten varmaan huomenissa sitten palataan Suomujoen varteen ja sitten täytyy tehdä lisäsuunnitelmia taas seuraaville päiville. Tosi hyvä oli tuossa jättää aikaa ottaa ihan rennosti vaan ja istuskella tulilla tuossa puolipäivää, kun eilen kun siis kastuin, niin tietysti myös vähän kylmetyin sit siellä tuulessa. No yöllä oli tietysti lämmin makuupussissa, mutta sitä aamulla taas kun nousi riipparista, niin oli kyllä semmonen vilunen olo ja kaikki vaatteet heti päälle siitä sitten ja
Hyvä oli siinä istuskella vaan notskin äärellä, ottaa ihan rauhallisesti. Jälleen kerran teki tämä tilan ja avaruuden määrä vaikutuksen, kun jäin tuossa miettimään, että tässä kuljetaan 16 kilometriä tuommoista Erämaajoen vartta, että ei ole yhtäkään taloa eikä yhtäkään kesämökkiä siinä matkalla, että ainoastaan tämä villi luonto ympäröi. Vitsit, miten kirkasta vettä. Todella hienon näköistä. Nythän on tosiaan 4. vaelluspäivä ja täytyy kyllä sanoa, että on todella raskaat jalat ja kaiken huipuksi mulla on joku semmonen lihaspinne tuossa oikeassa nilkassa, että tuntuu niinku semmonen kipeä säie, semmonen pitkä niinku tuossa nilkan sisäsyrjällä ja sattuu joka askeleella. Ja nyt pitäisi saada jotenkin rentoutettua tota jalkaa ja mä teinkin monta kertaa tuossa matkalla sillä lailla, että mä niin kuin pysähdyin ja nostin tämän kipeän jalan ilmaan ja koitin niin kuin rentouttaa sitä tällainen heiluttelemalla ja se aina kyllä auttaa hetkeksi. Se on nyt ottanut itteensä toi nilkka jostain ja olihan se eilinen päivä kyllä melkoinen, että se nousu sinne Ukselmapäälle oli tosi raskas kyllä. Tuosta Muorovaarakasta me tosiaan lähdettiin ja tätä jokivartta seurailtiin tuolla ja nyt ollaan tämmöisellä vanhalla tulipaikalla sitten tässä. Toi oli tosi hienoa kyllä toi maasto tuossa välissä, että siinä oli semmoista harvaa männikköä ja tosi niin kuin avaran tuntusta ja näki pitkälle ja välillä reitti vähän etääntyi tuosta joesta ja välillä se palasi taas lähemmäs ja semmoista tosi hienoa kyllä. Hienoa tunturimaisemaa oli molemmin puolin polkua siinä vähän väliä, että oli kyllä mukava kuljeskella ja tosi tasasta ja semmoista, että ei mitään nousuja tai laskuja pahemmin. No tästä jatketaan sitten samanmoinen pätkä seuraavalle tulipaikalle edelleen jokivartta ja sitten vielä yksi hiukan lyhyempi pätkä tuohon Jyrkkävaaran tuvalle. Tein väärän ylityksen tuolla äsken, kun siinä oli sellainen kohta joessa, että pääuoma tekee S-mutkan ja sitten siinä on 2 pienempää haaraa sillä kohdalla. Ja sitä pääuomaa ei ollut tarkoitus ylittää, vaan toinen niistä pienistä haaroista ja mä jotenkin ymmärsin väärin sen paikan siinä sitten ensi alkuun ja ylitin sen pääuoman. Totesin, että itse mä oon väärällä puolella, että takas on mentävä. No se oli sitten ihan pikkujuttu, ei siinä mitään, se oli ihan helppo ylitys sitten se pienempi haara siellä, mutta tulipahan ainakin varpaat huuhdeltua nyt huolellisesti. Kello on 11:15. Hieno valoisa yö. Yötön yö. Tuolla horisontissa näkyy auringon valoakin jopa pikkusen. Tänään ei ole nimittäin aurinko paistanut kuin yhteensä ehkä joku 5 minuuttia, että hyvin vähissä on ollut. Tosi pilvistä ja vaihtelevaa säätä. Tämmöisessä yössä on kyllä erittäin hyvä tunnelma. Lintujen äänet on ihan eri kuin päivällä ja toi valo muuttuu erilaiseksi. Ja tuulikin rauhoittu, niin on oikein tämmöistä seesteistä ja rauhallista. Saavuttiin Jyrkkävaaran tuvalle. En olekaan aiemmin täällä käynyt. Hiljasta on. Joo, ihan hyvä paikka löytyi täältä Lammen rannasta. Täällä tuvan takana on tosiaan tommonen pieni lampi. Ja se tupa on tuolla mäen päällä.
tuossa suunnassa ja tässä on tämmöistä niinku telttailumaastoa ja oma pikku tulipaikka, niin nappasin heti tämän haltuun tästä. Tein pienet valkeet ja riippumatto tulee tuohon taakse sitten. Katoin sopivat puutkin siitä kyllä jo. Tosi hieno paikka tämä ja vitsi mikä yö. Tämmönen täysin tyyni, hiljainen kesäyö. Ja musta itse asiassa tuntuu, että jos mä puhun niin kuin normaalilla äänellä, niin tuolla tuvassa heti joku häiriintyy, että on niin hiljasta, että täytyy melkein äänet olla. Nyt on muuten itse asiassa aika lämmin yö. Mä tajusin tossa, että ei ole semmoista kylmää samanlaista kuin mitä on ollut 2 edellisenä yönä. Ja nyt kun ei tuule, niin tietysti on muutenkin paljon semmoinen leudompi ja miellyttävämpi olla. Joo, tässä Jyrkkävaaralla ollaan nyt sitten yövytty ja tästä jatketaan eteenpäin sillä lailla, että palataan tonne alaspäin vaaralta tonne Muorovaarakkajoen varteen. Sitten seurataan sitä tonne Kahlaamolle ja sittenhän me ollaan niinku Suomujoki varressa siinä kohtaa. Sitten mennään tuosta Kahlaamosta yli ja lähdetään seuraamaan tätä Suomujokea sitten tänne. Sitten vaan liikkeelle. Tonne Jyrkkävaaralle tulikin justiin ensimmäiset ensiyön yöpyjät siinä samaan aikaan, kun mä pakkasin kamoja. Niin kello on siis 2 iltapäivällä, että mä oon vähän tällainen iltavuorolainen taas täällä, että aamuvirkummat ihmiset saapuu pelipaikoille, niin mä teen lähtöä samaan aikaan eteenpäin. Nilkka on kipeä, mutta ei ehkä ihan niin kipeä kuin eilen, että tässä kun pikkuhiljaa antaa paikkojen lämmetä ja vetreytyä, niin eiköhän tässä pärjätä ihan hyvin. Piristää kyllä kummasti aina kun hetkeksi kirkastuu ja pääsee vähän näkemään tuota sinistä taivastakin. Nyt on ollut tosi harmaita päiviä ja jos tuossa pilvipeitteessä joku rako välillä onkin, mistä aurinko on vähän paistanut, niin vastaavasti sitten noi pilvet vyöryy eteenpäin tosi nopeasti taivaalla, että ne peittää kyllä sen auringonvalon sitten taas ihan hetkessä. Hyviä hetkiä nää, kun hetkeksi kirkastuu. No nyt me tultiin tähän, missä Muorovaarakkajoki laskee Suomujokeen, että toi kaukainen hiekkatörmä tuolla takana pitäisi olla sitten Suomujoen törmää ja tästä Muorovaarakkajoki siihen laskee. Juu, on tämä ilman muuta Suomujoki. Onpa muuten mahtava toi hiekkatörmä, kun tuli lähemmäs, niin todella jylhän näköinen kyllä. Näyttäisi siltä, että tuota Suomujokea ei ainakaan ylitetä näiltä main, että tulin katsomaan, kun tuolla oli tuommoista houkuttelevan näköistä kivikkoa ja ihan tosi matalaa tuolla, mutta siinä menee syvä uoma tuossa vieressä, et ei siitä ole mitään järkeä lähteä rempumaan, kun ei ole pakko. Kun tuolla toisella rannalla olisi jotain vanhaa kolttakylää ja semmoista museomeininkiä, mikä olisi tietysti ollut ihan hauska nähdä, mutta nyt näyttäisi siltä, että tämä joki teki mun puolesta sen päätöksen, että kumpaa puolta mä menen. Joo, tuon Muorovaarakkajoen yli ainoastaan siis mennään ja tuolla on toi joen suu. Mä menen takas katsomaan, että pääsisikö siitä suoraan ylitte, niin se olisi lyhin reitti sitten ja sillä helpoin, kun tässä tää niin levenee tällä lailla ja sitten tuossa pääsisi niin useammassa osassakin tietysti menemään, mutta käydään katsomassa toi joen suu tuolta.
Joo, ei se näytä lähempää lainkaan niin hyvältä idealta antaa ton olla. Täytyy tuolta sitten lähteä kattelemaan 3 osassa sitten tuolta huikkelehtimalla varmaan pääsee. Toi viimeinen on tommonen ihan tosi heikkovirtauksinen sivuuoma tuolla. Mä vein idioottivarmalla tyylillä ja otin housutkin pois, ettei lahkeita ainakaan kastu sitten. Tuossa jossain ylityksessä ne kastui ja oli ärsyttävä kuivatella. Oli vielä tosi kylmä ilma. Vaelluksellekin kannattaa siis valita semmoset kalsarit, mitä kehtaa sit näyttää. Mä en tiedä, onko mä valinnut, mutta noin niinku yleisesti. Sinne sitten vaan jalkapesulle taas. Onkohan tässä? Ai. Kylmää se. Matalia jokiahan nää on, että ei tässä sinällään mitään kovin ihmeellistä ole. Joku paikallinen olisi varmaan juossut saappaat jalassa jo tosta yli moneen kertaan siinä ajassa, kun mä täällä tuherran, mutta se on semmoista, jos ei ole hirveästi kokemusta jostain, niin on parempi kumminkin mennä varman päälle mun mielestä, kun jotenkin niin kun ruveta sekoilemaan. Siinä oli ensimmäinen käytännössä. Mikäs täällä on meininki? Ihan samanmoinen kai. Virtausastetta kovempi. Nämä kivethän voi olla tosi liukkaita, että no. On se vaan hienon näköinen erämaajoki. Sitä on saanut kyllä ihastella tässä matkan kuluessa. Että todella hienoja näkymiä tuolla reitin varrella monessa kohtaa. Tuossa on vähän huono rantautumispaikka, vai menisikö se? No isotkin kivet välillä keikkuu ilkeästi. Onpa se suomu rauhallisen näköinen täällä päin. Vesi lipuu todella hiljalleen tossa. Onpa hieno paikka. Ja ilmakin on oikein suotuisa nyt. Ei muuta kuin ruoan laittoon. Se on nälkä jo kyllä tuon tarpomisen jälkeen. Joo, kyllä nyt kelpaa olla. Mun nilkkakipunikin hellitti tossa suurimmaksi osaksi, kun mun oli varmaan askel vaan jotenkin alkanut väsyä sitten pikkuhiljaa siellä tuntureilla kiivetessä ja jotenkin nyt mä yksinkertaisesti vaan vähän niin kuin kävelin enemmän jalan ulkosyrjää niin kuin painoisesti, niin hellitti se kipu. Toivottavasti se ei ole vaan niin kuin väliaikaista, että menisi nyt reissun loppuun tällä tyylillä, niin pärjää kyllä hienosti. Kyllä se vähän on kipeä tietysti, kun se 1,5 vuorokautta ehti olla niin kuin semmoinen kipeä, mutta siis ihan murto-osa siitä särystä, mikä oli tuossa niin kuin aamulla vielä tai päivällä.
voisi tehdä liharuuan. Nuudelia ja sitten tietysti jauhelihaa, papuja, juureksia. Ehkä vähän sipuliakin. Täältä mausteita. Tämmösen näköistä tuosta ruuasta tuli. Ei tää nyt ehkä näytä kummoselta, mutta tässähän on itse asiassa ravintoarvot aika hyvällä mallilla, kun tässä on lihaa ja papuja, kasviksia. Nämä nuudelit on jotain semmoista täysjyvä versiota. Mä en ole aikaisemmin huomannutkaan semmosia kaupassa, mutta nyt otin niitä kun huomasin, niin se on astetta paremman makustakin kuin semmonen ihan valkoinen nuudeli. Hyvää oli. Vähän vielä vahvaa kahvia tästä päälle. Tuo syöminen muuttuu kyllä paljon normaalimmaksi täällä vaelluksella jotenkin, että mä syön vaan silloin kun on oikeasti nälkä. Ja sitten jos ei ole nälkä, niin sit niitä aterioita jää tavallaan välistä eikä sitä mieti sen kummemmin, että sitten niin syö vasta sitten kun on nälkä, että ei tarvitse katsoa niin kelloa tai mitään semmoista, että mulla ei myöskään ole mitään herkkuja mukana muuta kuin sitten yksi semmonen kaakaojuomajauhe, yksi per päivä. Et mä iltaisin yleensä vähän niin kuin päivän päätteeksi sitten juon sen kaakaon ja se on tosi sokerista ja niissähän on sokeria sitten kyllä niissä blåbandeissa, mitä mä laitan puuron sekaan aamulla, mutta siinä on niinku kaikki makeet jutut, mitä mulla on mukana, että kotona tulee helposti kyllä syötyä kaikenlaista, mutta ei täällä sitten vaan, kun tavallaan tietää, että sulla on vaan niinku mukana ne mitä on ja ei sit osaa niinku kaivata mitään pizzaa täällä, että olispa pizzaa. Ei semmonen tuu niinku mieleenkään, että se on jännä. Saispa jotenkin sen saman niinku jutun vietyä sinne kotielämään tai sinne niinku arkielämään, että ei olisi semmoista niinku, pitäisikö hakea kaupasta jotakin vähän tai helposti tulee syötyä ihan turhaa kaikkea semmoista, mitä niinku ei pitäisi ylipäätään syödä paljonkaan. Nyt on syöty ja kahviteltu ja Kekkospuiston iltavuoro jatkaa täällä eteenpäin. Kello on jo 7:30 ja mä en ymmärrä mihin se aika on mennyt tuossa välissä, että 2 lähdin Jyrkkävaarasta ja ei toi nyt mitenkään hirveän pitkä matka ollut tuossa välissä. Toki siinä oli sitä kahluuhommaa sitten kanssa ja näin. Mut joo, tässä täytyy ruveta tietysti pikkuhiljaa miettimään sitten sitä puistosta poistumistakin ja sinne on vielä matkaa, että tänään mä ajattelin kävellä niin pitkälle kuin vaan suinkin. Aamullahan mun jalka oli tosi kipeä, mutta se on nyt hellittänyt, että varmaan toi tommonen proteiinipitoinen ruokakin ehkä auttaa hyvin tommosissa, en tiedä, mutta tuskin siitä ainakaan haittaa on. Ja nyt kyllä kulkee ihan hyvin, että voi olla, että tulee tänään käveltyä pitkälle yöhön saakka. Saa nähdä. Suomujärven tulipaikka on vaan hienolla paikalla taas kerran. Nämä jokitörmät ylipäätään on ihan mahtavan näköisiä kyllä. Tuolla muuten vastarannalla näkyy niitä koltta-saamelaisten, mikä alue toi nyt sit onkaan, mä en ole valitettavasti nyt perehtynyt tarkemmin. Joku kolttakenttä. Onneksi nyt on poutakeli ja vähän auringonvaloakin näkyy tuolla pilven reunoissa. Tässä reissun aikana taivaalta on tullut aika lailla koko skaala tavaraa, mitä voi tulla. Vettä, lunta, rakeita. Kyllä on kiitollinen mieli tämmöisestä poutakelistä, kun on muutaman päivän ollut ihan tosi epävakaista. No nyt on tyyntä ja hienoa. Alkaa tulla tää yön hiljainen tunnelma. Kello lähenee vissiin 10 illalla suunnilleen. Harmi, että aurinko meni vielä paksumpien pilvien taakse. Se olisi tuolla vielä
noinkin korkealla. Tämä on Helanderin vanha kotapaikka ja tässä on nykyään tulipaikka sitten. Tosta lähtee Luirojärven baana. On aika tallattua reittiä kyllä, tosi suosittu reitti. Se lähtee tonne maantiekuruun sitten. Tässä on ollut 1800-luvulla jo tuollainen vanha rakennus ja se on nyt siis peitetty. Toi on uusi toi niinku katos tossa ja tuolla sisällä toi on sitten se vanha. Se on suojattu tuolla lailla, ettei se lahoaisi sitten kokonaan pois. Kai toi on vaan osa sitä. Onhan se nyt varmaan korkeampi rakennus ollut kuitenkin. Uutta päivää taas aloitellaan. Tämä onkin nyt sitten jo vaelluksen 6. päivä ja tommoset perusvaellusaskareet, niin kuin leirin pystyttämiset ja purkamiset ja ruoanlaitot ja tämmöiset alkaa sujua aika näppärästi, että ei ne hakusessa ole ollut ennenkään, mutta semmoinen rutinoituminen on sitten kuitenkin ihan eri juttu vielä, että kun saa harjoitusta monta päivää putkeen. Eilinen oli kyllä hieno päivä, paras tähän astisista. Mun jalkani tokeni siinä sitten alkuvaikeuksien jälkeen ja pääsin kävelemään sitten reippaasti pitkän matkaa ja hyvällä fiiliksellä pääsin etenemään. Illalla 11 aikaan mä tulin sitten Siikavuopajalle. En olekaan aiemmin käynyt siinä ja oli kyllä mahtavan hieno paikka, että vaikka olisi vähän ehkä vielä kutitellut menojalkaa, niin mä jäin siihen ihan sen takia sitten leiriin, että kun se oli niin hieno paikka. Siinä on myös laavuja, siinä oli muita retkeilijöitä siinä laavulla ja mä jäin siihen mäelle sitten vähän matkan päähän kanssa. Ilta ja yö oli valoisa ja poutainen ja olikin tosi hieno siinä sitten istuskella pienten tulien ääressä, kun oli leiri pystytetty. Ja vähän siinä tein vielä kanaa ja nuudelia ja kaakaota ja fiilistelin siinä sitä Lapin yötöntä yötä ja hienoa maisemaa. Ja nukuin sitten 8 tuntia, hyvät unet siinä sitten yön ylitte ja aamu valkeni aurinkoisena, että oli kyllä hieno herätä sitten aurinkoiseen päivään. Siikavuopajalta lähdön jälkeen sitten väkisinkin ajatukset rupesi aika nopeasti kääntymään jo paluumatkaan, että lähtöpäivästä lukien 8. päivän aamuna kuitenkin pitää olla kiilo päällä ja nousemassa bussiin ja aloittamassa kotimatkaa, että se palaaminen sinne kulkuyhteyksien äärelle täytyy kuitenkin aikatauluttaa sitten hyvissä ajoin, ettei tule mitään paniikkia siinä. No se paluumatkan miettiminen ei estänyt mua nauttimasta vielä Suomujoen hienoista maisemista siinä ja siinä Porttikoskellakin istuin hyvän aikaa rantakivillä ja kattelin ja kuuntelin pitkän aikaa siinä sitä veden virtausta ja tuli jotenkin semmoinen hyvä ja tyytyväinen olo siitä, että tommonenkin erämainen joki kuin Suomujoki on säilynyt meidän aikoihin saakka, kun se ei mikään itsestäänselvyys kuitenkaan ole. Illemmalla mä saavuin sitten Lankojärven tuvalle ja päätin, että jään siihen pihapiiriin sitten yöksi. Ja siinä tuvassa olikin majoittuneena toinen innokas UKK-puiston ystävä, joka oli aloittamassa omaa vaellustaan siinä. Ja riitti hyvin siinä sitten juttua illan ajan vaeltamisesta ja varusteista ja vaikka mistä. Ja hauska on aina vaihtaa ajatuksia samanhenkisten ihmisten kanssa. Viimeinen pätkä on sitten tietysti Lankojärveltä kiilo päälle ja siinä Raututunturille noustessa sitten kävi taas samalla lailla kuin on käynyt aikaisemminkin joskus, että sää kirkastui just sopivasti siinä ja tummat pilvet siinä hälveni ja aurinko rupesi paistamaan oikein kunnolla ja oli mukava siinä sitten aina kun vähän piti hengähdystaukoa ylöspäin mennessä, niin katsella just sinne Saariselän suuntaan ja hienon näköisethän ne tunturit aina on auringon paisteessa siellä. Ihan kiilopään hotellin vieressä on vielä yksi puiston tulipaikka ja mä virittelin vielä riipparini sitten viimeisen kerran tällä reissulla siihen yhtä yötä varten vielä ja siinä oli hyvä sitten istua myös tulilla ja käydä vähän läpi tätä
kuljettua matkaa tässä ja tätä reissua. Ja tästähän tuli vallan mainio vaellusreissu kuitenkin sitten, vaikka se punainen lanka vähän niin kuin muuttui siinä reissun kuluessa, että kun se Paratiisikuru ja Pirunportti piti olla ne olennaiset jutut tällä reissulla, niin ne jäi vähän niin kuin vaisuiksi kokemuksiksi kuitenkin, kun oli tosi huono keli siellä ja ei sille vaan sit niin kuin voinut mitään, että oli huono tuuri siinä kohtaa, mutta sitten se Jyrkkävaaran ja sen seudun koluaminen siellä muodostui niin kuin parhaaksi kokemukseksi tällä reissulla ja ne jokivarret siellä, Muoravaarakkajoki ja Suomujoen osuus siellä, mitä en ollut aiemmin kulkenut ja ne jäi niin kuin tämän reissun semmoisiksi päällimmäisiksi niin kuin hyviksi kokemuksiksi sitten. Tämä reissu päättyy tänne tuuliselle, mutta aurinkoiselle Kiilopäälle ja mä kävin tuossa aamusella tuolla hotellilla aamiaisella ja mulla on tässä nyt vielä tunti odotettavaa sitten bussiin lähtöön ja Rovaniemeltä jatkan sitten junalla edelleen kotia kohti ja uusia reissuja suunnittelemaan. Kiitokset kaikille teille, mahtavaa, että niin moni ihminen tykkää näitä mun videoita katsoa ja niin moni on saanut jotenkin ideaa ja innostusta omaan tekemiseensä näistä. Se on mahtavaa kuulla. Kiitokset kaikille ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjens!